Nyt olisi testissä tämmönen korkea kallio, että katsotaan, että pitäis mun jalka kestää. Et mä ajattelin hypätä tonne alas nyt. Niin et... Joo, et nyt mä hyppään. Juu. Okei. Mä otan semmosen sopiva kauhi sinne. Mä niinku tarkkaan hyppään siihen nurmikolle. Tää vähän lämmitellä. Oho. Okei, nyt mä hyppään. Ei se varmaan väliin. Noniin. Okei, nyt mä lähden. Perkele, ai saatana! 5/5. Nyt mä taidan kuolla tähän niin.